Sieltä tosiaan saavutaan mitallit kaulassa tapaamaan Suomen tasavallan presidentti Alexander Stubbia. Voitko kertoa mitä mä höntsälätkässä voin tulla vielä sisään, kiertää yhdellä kädellä ampua ja kelata siitä 20 alas. Susi käsiä rohkeasti. Konstan kanssa käytiin pidempää keskustelua. Siinä selkeästi myös Alexander Stubb haluaa omaan pelaamiseensa ottaa mallia siitä, että miten peli sujuu. Kuunnellaan lisää, kuullaanko yksityiskohtia. Moro. Mehän sovittiin. Kiitos. Ei. Kiitos. Suomalaisilla presidenteillähän on pitkiä perinteitä erilaisista hyvinkin julkisista lätkäpeleistä, niin katsotaan nähdäänkö sitten tulevaisuudessa, kun Alexander Stubb yrittää Konsta Heleniuksen metodeja jäällä. Ja sieltä taisikin sitten tulla tämän seurueen viimeinen henkilö. Vai odotetaanko vielä? Ei, siinä vielä kaikki. Niin. Joku pitää pitää. Näin se pitää olla. Pitää puoleen aina. Nyt siirrytään Tunnelma on kyllä todella korkealla. Siellä ollaan nyt saatu kaikki yhteen kokoontumaan. Katsotaan, kuullaanko sitten vielä seuraavaksi presidentin sanoja. On ilmeisesti kyllä määrä hänen jotakin kultaleijonille lausua ja varmastikin kun saadaan tästä kaikki Kättely meni huomattavasti nopeammin kuin ennätyksessä. Aloitetaan. Ensinnäkin veikkaan, että puhun kaikkien suomalaisten puolesta. Lämpimät onnittelut ja suuret kiitokset maailmanmestaruudesta. Meitä oli muutama miljoona telkkarin ääressä eilen. Joku on joskus sanonut, että jääkiekko on vaan peli. Mä uskallan väittää, että se on kuulkaas paljon enemmän meille kaikille. Teille se on tietysti elanto, mutta jos joskus sanotaan, että Suomi on maailman onnellisin kansa, niin mä voin väittää, että tuossa jatkoerän puolessa välissä viime yönä niin me oltiin sitä aika moninkertaisesti. Tämä on äärettömän suuri juttu meille kaikille suomalaisille ja minä presidenttinä ja kaikki suomalaiset on äärettömän ylpeitä siitä, mitä te olette saaneet aikaan. Koko joukkue, kapteenisto, valmennustiimi ja joukkueen johto. Ja tietysti erityisesti ehkä itselleni henkilökohtaisesti on suuri kunnia saada seistä tässä, koska mun isä on jossain tuolla takana. Eli Jöran, joka on jokaisen teistä muodossa tai toisessa vuosien varrella mitannut ja vienyt kombainiin. Mä en muista, oliko jopa niin, että kun Mikki oli kombainissa joskus vuonna 0, niin meillä oli pieni puhelu sinne, että millaiset oli lopputestit. Kaiken kaikkiaan niin aivan huikea turnaus teiltä. Mä en tiedä kertoiko Sasha jo, mutta meillähän oli tällainen salainen MM26-chatti, jossa oli Anton ja Sasha ja me ruvettiin jo sopimaan vähän, että viime keskiviikkona taisi tulla, että kävi miten kävi, niin tuutte sitten Mäntyniemeen tai Linnalle jatkoille ja hyvinhän tässä sitten loppupelissä kävi. Mä haluan tähän loppuun sanoa teille kaikille oikeastaan 4 asiaa, jotka me ollaan aina meidän nuorisolle sanottu ja ne jollain tavalla sopii aika hyvin jääkiekkoon. Ja ne sanat on dream, believe, work hard ja succeed. Ja mä uskon, että jokainen teistä on pikkupojasta saakka unelmoinut tästä hetkestä. On ollut se suuri dream siitä, että jonain päivänä voittaa Suomelle MM-kultaa. Mutta kakkosena tulee se believe, se usko. Se, että jokainen teistä on uskonut itteensä
koko elämän aikana. On ollut todella vaikeita hetkiä varmaan kiekkourallakin. Katon esimerkiksi Nikolaksen uraa, niin ei nyt ole ihan varma, että oltaisiin tuosta lennetty vaan Ottavaan ja tultu sitten sekä olympialaisiin että MM:iin ensin voittamaan pronssia ja sitten siihen päälle kultaa. Kolmas juttu, work hard. Jokainen teistä on tehnyt aivan äärettömän määrän töitä sen eteen, että teistä on tullut maailmanmestareita tai sellaisia huipputason kiekkoilijoita, mitä tänä päivänä on. Sitten meidän perhe, kun on muutaman tuossa vuosien varrella skauta, niin te tiedätte, että meillä on noin 5000 lisensoitua junioripelaajaa vielä vuosikerta. Ja niistä promille pelaa liigassa tai NHL:ssä tai MM:issä, saati voittaa MM-kultaa. Ja viimeinen on succeed. Ja tietysti jääkiekossa se varmaan tarkoittaa sitä, että voittaa. Mutta jokainen teistä tietää, että jääkiekossa myös on suurempia asioita kuin pelkästään voittaminen. Ja se on se, että teillä on nyt kokemus joukkueena, jota kukaan ei tule teiltä koskaan ottamaan pois. Ja loppupelissähän onnistuminen on sitä, että luo merkitystä ihmisten elämään. Mä oon ihan varma siitä, että yksikään suomalainen ei unohda teidän maailmanmestaruutta ennen. Vielä kerran kiitos ja lämpimät onnittelut siitä, että ootte ja siitä, että teitte. Mulla vähän lyhyempi kuin sulla, tietysti tää puhe, mutta ei siis mun puhe on lyhyempi kuin sun, että ensinnäkin iso kiitos meidän kaikkien puolesta, että saatiin tulla tänne ja tänne vastaanotolle ja nähdä tää paikka ja tietysti näin nopeasti MM-kullan jälkeen niin iso kunnia olla suomalainen ja olla täällä ja mä haluaisin puhua tästä meidän hienosta joukkueesta, että kuinka yhtenäinen tämä porukka oli ihan ensimmäisestä päivästä lähtien ja tuossa joku vitsailikin, kun joku laittoi nimen paperiin ja tajus siinä heti, että kulta tulee, niin siitä hetkestä asti me uskottiin siihen, että jos me tehdään hommia päivä kerralla täysiä ja luotetaan siihen, niin me voidaan voittaa maailmanmestaruus ja näin tuli käymään. Ja ensinnäkin, kuten sanoin, iso kunnia olla täällä ja sitten myös sanoa siitä, että me tietysti eletään kuplassa tuolla kisojen aikana, mutta se apu ja kannustus ja kaikki mitä me saadaan Suomen kansalta, niin me huomataan se kyllä ja me ollaan siitä todella kiitollisia, että tietysti kukaan ei ihan hirveästi lue mitään uutisia tai tämmöistä, mutta me ollaan siitä viestejä, että me ollaan siitä todella kiitollisia, mutta ei sen pidempään, mutta kiitos paljon, että saatiin tulla tänne ihan jokaisen puolesta ja jatketaan nauttimista ja pistetään Suomi sekaisin. Otetaan media pois.